Oikein hyvää huomenta. Hyvät katsojat, kiinnittäkää turvavyönne. Nyt lähdemme aikamoiselle seikkailulle lähes maailman ympäri. Hyvää huomenta ja tervetuloa Artti Kiitokseen. Kiitoksia. Sun kuva näkyy meillä täällä. Sä oot vuorikiipeilijä ja haluat olla ensimmäinen suomalainen, joka on vallannut jokaisen 7 maanosan korkeimman vuoren. Mistä tällainen idea syntyi? No, mä oon saanut mahdollisuuden matkustaa paljon sekä työn että omien intressien puolesta vuosien varrella, ja mä oon aina kaivannut sellaista vähän erilaista matkustuskokemusta, ja sen kautta joskus kokeilin ensimmäisen kerran vuorikiipeilyä Tansaniassa Kilimanjaro-vuorella, ja siitä jäi sitten joku sellainen tuli palamaan tuonne sisälle, että vuorille on päästävä uudestaan, ja siitä tää koko homma on lähtenyt liikkeelle. Missä sä oot tässä kuvassa? Mä oon Etelä-Venäjällä Elbrus-vuorella muutaman vuoden takaa tää kuva, ja niin kuin näkyy, niin välillä on hyviä päiviä, kun hymyillään vuorilla, ja välillä on sitten vähän niin kuin sellainen ei niin hymyilevä ilme kasvoilla. Kuvaa varten otetaan se. Mä luulen, että tässä kuvaaja kyllä otti kuvan ilman, että mä odotin sitä enemmän, että on ollut vaan hyvä päivä tällä kertaa. Kuuluuko tämä nyt yhteen niistä vuorista, jotka kuuluu valvoittaa? Kyllä, eli Elbrus on, lasketaan näissä Seven Summits-projektissa niin Euroopan korkeimmaksi vuoreksi. Se on noin 5640 metriä korkea, ja ihan mielenkiintoinen projekti. Monta vuotta sulla on jo niin sanotusti plakkarissa näistä? Plakkarissa on 5 ensimmäistä vuorta, eli Afrikan Kilimanjaro, sitten on Etelämantereella Vinson, Australian Carstensz Pyramid, Aconcagua Etelä-Amerikassa ja sitten Euroopan Elbrus, eli 2 vuorta on jäljellä. Täällä me nähdään, sulla on myös niinku videokamera mukana, sä ehdit myös ottaa kotivideoita tuolta reissuilta. Miten sä valmistaudut näihin matkoihin? No, mä asustelen Dubaissa, ja Dubaissa on vähän samanlainen haaste kuin Suomessa, eli meillä ei ole hirveästi vuoria tarjolla itse Dubaissa, vaan pelkkiä hiekkadyynejä, jolla treenataan, niin mä oon tuttu näky meidän 55-kerroksisen kerrostalon rappukäytävässä. Mä painan reppuselässä ylös alas rappusia monta tuntia päivässä. Et se on esimerkki treenistä, mitä mä koitan ennen jokaista reissua niin tehdä. Mikä on seuraava tavoite ja haaste? No, seuraava haaste on 3,5 viikon päästä alkava reissu Mount Everestille Nepaliin, eli maailman korkein vuori on seuraava haaste, ja aika hyvä fiilis rupeaa olemaan jo sille, että pääsee sinne koittamaan, että miten miehen käy. Niin, millä mieli lähdetään tätä aika pahamaineistakin vuorta valvoimaan? No, hyvällä fiiliksellä, että vuorikiipeilyssä on aina omat riskinsä, mutta mä luulen, että suomalaiset, me ollaan kaikki aika sellaisia, meillä on hyvä maalaisjärki, ja me ei oteta hulluja riskejä ja valmistaudutaan kunnolla tällaisiin reissuihin. Et kyllä mä odotan niin kuin innolla sitä haastetta, että katsotaan, että miten miehen käy siellä vuoren yliteellä. Täällä meillä on tullut paljon katsojakysymyksiä, muun muassa Petteri kysyi, että kuinka kauan kestää nousta yhden korkean vuoren huipulle. Jos nyt mietitään Mount Everestiä, niin kauan, mikä sun aikatavoite? No, se vaihtelee aika merkittävästi vuorelta toiselle, eli Mount Everest on noin 2 kuukauden projekti, eli se sellainen kropan akklimatisoituminen, totuttautuminen siihen ohueeseen ilmaan, niin se vie kovasti aikaa. Ja Everest on tietysti 8850 metriä noin, eli sitten kun sitä vertaa vähän matalampaa vuoreen, eli Aconcaguaan Etelä-Amerikassa, joka on vain 7000 metriä, niin reissu on 3,5 viikkoa. Et se reissu pitenee aika merkittävästi, kun metrejä tulee lisää. Siellä me nähtiin, että sä juoksit tuolla hiekassa, vedit jotain autorengasta? Autorengasta vedän, joo, ja mun vaimoni ystävällisesti usein istuu myös siinä autorenkaassa, että ja antaa mulle tukea sieltä treeniin, eli sekin on tuttu näky siellä. Kato, kenet sä oot tavannut tuolla reissulla? No, tää oli Indonesiasta Papuan viidakosta. Reissu alkaa sellaisesta kylästä, joka on löydetty 60 vuotta sitten, eli hei, 60 vuotta sitten tiennyt, että kylän ulkopuolella on minkäänlaista asutusta, eli kyläläiset kulki ilkosilteen ja jousipyssyt kädessä ja söi paikallisia hämähäkkejä, eli ihan mielenkiintoinen kokemus sekin. Ja todisteita on, että ainakin jonkun nyppylän päälle olet päässyt. Niin, täällä on yksi katsojakysymys Sakke lähettänyt. Mikä se fiilis on sitten, kun pääsee päämäärään vuoren huipulle? No kyllä se fiilis on erittäin hyvä. Eli se on sellainen vähän euforinen fiilis, joka tulee siitä. Eli kun on kovaa treenattu vuorta varten ja sitten usein monta viikkoa vuoren rinteellä vähän kylmässä ja märässä oltu ja tietysti nukuttu telttaolosuhteissa ja näin poispäin, niin se on euforinen se tunne, mutta usein ollaan aika väsyneitäkin, että siellä vuoren huipulla ei usein kerkeä kovin pitkään sitten maisemia ihan noida ennen kuin pitää lähteä alaspäin. Niin se pitää muistaa, että sieltä pitää tulla alaskin. Aivan, se huippu on vaan puolivälissä, eikö niin, että sinne on hieno päästä, mutta puolet matkastaan vielä sinä päivänä jäljellä. Miten koukuttavaa se on, kun niin huippu lähestyy ja olosuhteet saattaa muuttua, niin miten paljon siinä sitten järkeä pitää käyttää, että nyt ei tavoite saavutettu? No se on usein sellainen haastava asia vuorikiipeilijöille, ja sitä kutsutaan vuorikiipeilijöiden joukossa tällaiseksi summit feveriksi, eli usein kun on treenattu kovaa ja vietetty paljon aikaa ja investoitukin ehkä paljon rahaa siihen projektiin, niin usein ihminen ei halua kääntyä ympäri, vaikka ehkä sää tai oma kunto rupeaa tuntuu siltä, että nyt oikea vaihtoehto olisi ehkä kääntää niin kuin hokkarit ympäri. Ja se on sellainen, mitä varten pitää mentaalipuolella valmistautua ja miettiä se homma valmiiksi. Ja tietysti sitten kun porukassa mennään, niin vähän katsoa sitä kaveria ja huolehtia, että kukaan ei ota turhia riskejä. Miten sä muuten suhtaudut riskeihin? Tässä on kuitenkin henki pelissä. Joo, kyllä siis tässä on riskit olemassa, mutta mä pyrin niin kuin kaikessa muussakin niin minimoimaan niitä riskejä. Eli valmistautuu kunnolla, on kunnon varusteet mukana ja sitten käy vähän etukäteen läpi niitä sellaisia potentiaalisia skenaarioita, että mitä siellä saattaa tapahtua ja mikä on oma reaktio, mitä silloin pitää tehdä, jos joudutaan jonkinnäköiseen vaaratilanteeseen. No mitä sitten, kun kaikki 7 korkeinta huippua, 7 eri maanosan korkeinta huippua on valloitettu, mitä sen jälkeen? No katsotaan, mä oon yrittänyt olla miettimättä sitä liian paljon, eli otetaan askel kerrallaan, ja Everesti on 2 kuukauden projekti ja sen jälkeen on vielä yksi sellainen 3,5 viikon vuoriprojekti Alaskassa, eli ne alta pois ensin ja sitten ruvetaan miettimään, että palataanko oikeisiin töihin vai sitten otetaanko uusi projekti, että lähdetään hiihtämään vaikka etelän avalle tai jotain muuta vastaavaa. Että maailmassa on paljon mielenkiintoisia juttuja tehtävä. Kiitos Atte todella paljon, kun ehdit tullut vierailemaan, ja menestystä näihin tuleviin seikkailuihin. Aten näitä edesottamuksia voi seurata Maikkarin nettisivujen kautta mtv3.fi kautta matkailu. Sä pidät siellä videoblogia. Mä pidän siellä videoblogia, yes. Hyvä, kiitos paljon menestystä. Kiitoksia. Tässä voisi olla kiva paljon pidempään. That's a wrap. That's a wrap. Oh, I've always wanted to say that.